päivä. Se olisi taas 120 BSE laissa. Nyt tässä putkeesta ottaa tosta näin nuo ruosteet pois. Että pallaillaanpa kohta, kun saan tuosta vähentää ruostetta pois. Nyt sitä on saatu edes jonkun verran hiottua. Nyt kun kattaapi, niin kyllä niitä naarmuja tulee näköjään yllättävän paljon. Ihan tämmöisellä perus P180 ja P120 vetellä. En oo käyttänyt nyt tätä P40, mutta kyllä se vaan vähän tuommoista naarmua tekee. Eikä siinä niin väliä oo. Pallaillaanpa sitten, kun mä oon vähän tuolla paremmin saanut hiottua vielä. Niin, nyt on hiottu tarpeeksi hyvin. Käydään laittamassa se tuonne vekottimeen kiinni. Tai niinku vekottimeen katsomaan, miltä se näyttää. Se tulee niinku tuosta noin. Oha, tänne vimosen päälle. Se on niinku näy sillä niin paljon sitä. Oha, tämä. Tohon kun se tulee, niin kyllähän se. Hyvähän tästä vielä läpi. Joo. No nyt on putki on hiottu. Sitten tähän tulee uusi tulupahattu ja sikkaa, tuo on niinku valmista, no niin. Valmis tuo vekotin. No joo, tietenkin kaasari pitää pysäytää, mutta muutenhan tuo on tosiaan valmis. Tämä vehe. Eli tämä on Samurain 125. Nelitahti, nelivaihteinen. Nelivaihteinen vekotin. Joo. Tähän siis meillä on uusi takarengas, se on aika tyhjä. Sitten täällä on tulupahattu puuttuu, entinen hajalla. Tuohon pitää tehdä joku viritelmä, että se ei tuu tuolta yli. Että vähän laittamista on. Mutta muutenhan tämä on ihan prima peli.